Vieläkään en muista miten suhun tutustua. Sain tähti taas tippu taivalta, mitä mä hain. Vihdoinkin onnellisuus ja hymy sulle. Sen mulle teit kun sait taikan tän tunteen mulle. Se tunne kun tuntee et joku oikeesti välittää. Halu läheisyyttä ja haluan pitää lähellään. Tähteideskin aion vaalia meidän yhteisiä hetki. Puhdistaa rakkaan sylin tunteen sydämen lyöntiin. Voi kun tää tunne kestäs aina ikuisuuksiin. Sua rakastan niin kuin vaivun illal unelmiin. Niin suusta ja muusta kaikki on kun saadusta otettu. Kun et voi uskoa että halusit näin tutustua. Rakas tuo ilon tuo ja ikuinen onnellisuus. Mä hymystä voima saan. Se johtuu suusta. Aika taas sulkee silmät hetki ajatuksin. Juoksen siellä viereesi suljen sut suudelmiin.